Saldin edelleenkin vähän huono. Annetaan tuolle tykkäys. Bibi tykkää. Tuonne ilmeisesti pitäisi jotenkin päätyä. Tästä pitäisi palata takaisin. Jaa. Joo. Vaikkeja näköjään tulee. Ja siinä on. Weapons restrictions lifted. Kuten sillä. Se PT tuli vain mikä siinä on, mutta. Siltä pistetty paikka. Täällä on vaan niinku tuhoutuneita varusteita ja joku on pistänyt pari siltaa, niin. Vaan tylysti pistetty siltä puun läpi. Oho. Että joku ihan oikeesti PT-alue vaan läpi rakentaa. Tällä on
niin törkeä määrä tota metalleja, niin joku on vaan tehnyt tänne pari sivulle. Aika moni kiipiä, kun täällä vaan sillä on. Nyt alkaa olla vähän sillä niin... Okei, nyt sitten tätä kantamusta. Tää on muuten oikeesti järjestävää maastoa tällä. Tärkeintähän olisi, että pitää ton noin ton vauhtitilaan sopivana. Tää on pelissä, tässä pelissä olisi kyllä kiva, jos pystyy säätämään sen vauhtitin portaattomasti. Tällainen toi torni. This one's for you. Thanks for the help. Tässä pystyis niinku upgradeaamaankin. Sillä on ollut ala niinku tonttulakki päässä. Looked like hundreds of millions of years ago. There's just one big continent. And do you know what this is? Mielenkiintoista. The moon. I'll show you the real thing soon. I promise.
Light Weld will be your sixth prong. You'll be able to go wherever you want. Even the moon. Isoja lupauksia. Sinun reittiehdotus. Tuosta ilmeisesti voi päästä yli. Voidaan saman tien vaikka käyttääkin reittiehdotuksia. Yrittääköhän tää jokia? Muuta tällä ajaa. Okei, lisää tota... PT:tä tultiin, mutta en tiedä myöhemmässä osassa peliä, että siittyykö ne PT:t vaan eteenpäin ja eteenpäin. Tohon en olisi viittynyt jäädä keräilemällä. Tänne voisi niin kuin ajatella ylittämään joen enemmän tai juoksi.
leave. Stretch my legs. Mitä mä voisin tehdä? On ottaa, eikö mulla PCC:tä? Eikö mulla PCC:tä? Niin mähän taisin käyttää. Pääsisiköhän tosta yli tällä paristolla? Okei. Sitten. Okei, eli se alkoi tulla jokeltaan, niin se oli merkki siitä, että on taso nousussa. Konnektiotaso vauvan kanssa, niin... Keep on keeping on. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked until departure. Cargo verified. Thank you. Welcome to Capital 9. Proceed to distribution center.
Welcome, Sam Porter Bridges. Keep on keeping on. Sam, first deliver your cargo, then you can take on new requests. Tonttulakki. Quite a haul you brought. Mintti kunnossa. City. No niin, niinpä tietysti. Port Knot City is a fair distance from BT territory, but the weapons should come in handy if any stray too close. They'll also provide people with the means to defend themselves when traveling outside the city limits. The shipment also includes a variety of medicines, as well as human sperm and egg samples. Jaha, these specimens are essential for maintaining genetic diversity, okay, as they were donated by civilians living outside the major population centers. By niin taking voi advantage olla of Kyrellium's temporal properties, joo, we can ensure they remain viable for as long as required. After the shipment's been processed, connect the Cupid. Now once that's done, the entire region will be integrated into the Chiral network. Afterwards, you'll be pushing on to Lake Knot City. So we've included relief supplies for the people there as well. Of course, to get there, you'll need to cross over the lake in between. Tää kuulostaa niin details hyvältä. On that will be in a second order you'll need to accept then. Without a doubt, this will be your longest run for us to date. Make sure you've got everything you need. Joo, se moottoripyörä taisi vähän jäädä. Confirm 2 PCC. Kaksi sen takia, että mä en halua tuota äskeistä pidettävää. Eli tosiaan niin kuin nyt vaan.
Sam. Another of our new EX grenades, the number one. So named because it contains a vaporized extract formulated from your urine. Uh-huh. Compared to our first iteration, this EX grenade contains a higher concentration of your fluids, which should make it more effective against BTs. Uh-huh. Whenever you avail yourself of your private room's facilities, we will collect the results and produce additional units for your use. So you needn't worry about running out. For the science. Vähän näkyjään kontrolloida tätä kameraa. EX grenade number zero. Hipikraatti. Ollaanko me valmiita? Just like we used to. Come on. Keep up. Yeah. Sorry. Did I wake you up? Tanssiko toi kuoleen vai onko se? The anniversary of when we first met. Ah, se äiti on tossa. That's a transfusion bag containing blood drawn from you. That's a transfusion bag containing blood drawn from you. While equipped, it'll gradually replenish yours. Uh-huh. Sam. This is our first attempt at developing an anti-BT weapon. Granaatti. I had to work fast with what we had, so they're basically modified hand grenades. At least, that's how they're meant to function. They've never actually been tested in the field. Who knows? You might be the first person to kill a BT. And wouldn't that be something? Jos kuolleita, niin pystyykö niitä tappamaan? Even if they do work, don't forget that they're fueled by your blood. Use too much and you'll give yourself anemia. Niinpä tietysti jo. Okay.
tästä olisi voinut varmaan kanssa pystyä niinku pistämään ne. Ei latautu sentään tässä näin. PT:tä vieressä ja mä joudun lataamaan moottoripyörää. Charged up. Okei, tässä tulee... ...mielenkiintoista. Toi ja... Akku ottaa melkoisen vaurion. No vaan nyt sikerrystä niinku ajattelin. Se on vähän pakkokin tehdä. Ellei jollain hullulla hypytä. Tää jarruttaa. No, mennään se.
ilmakuplat oli sydämen muotoisia. Hyviä pikkujuttuja tässä. Kato taas nyt. Mä onnistuin nappaamaan jonkun lastikin tossa äsken mukaan. Mut että... Siinä on ainakin tuota lastia ja se sais mielellään korjaantuakin. Taivaasta tulee tommonen, mikä lienee,
oli kai 2 PT:tä. Nyt meni aivan liian alas tän kaverin mielenterveys. Latauttamalla pääsee ainakin tänne kohteeseen. Ei ollut mitään kaunista katsottavaa toi äsken. Vähän niinku ikävää peliä. Tähän lisää kuviraita tuo musiikki.
the porter? The one-man army sent to do the work of a team? Yup. You and your 2 feet to fill all them boots. Cargo's in perfect condition. I won't lie, that's some feat. Ei se nyt ihan täydellisessä ole. Pari prosenttia vaurioa, mutta siis ihan tarpeeksi. Olikin S tuli silti. So you here to usher us into a new chiral age or some shit? Yeah. That cool? Hell yeah, go for it. Been waiting forever and a day for this. Okei, niin mä menin juuri huonosta reitistä. Igor, from Corpse Disposal. My little brother. Igor on gold. So, what? He just gave one of these to you. Why? I was there with him, at the end. We were moving a body. Things went to shit. There's BTs everywhere. And one of them grabbed him. So he told me to take it and run. So what's your story? You lived through a catastrophe like that, only to keep on doing the same work? Yep. Okay. Been a long time coming, I suppose. You take good care of that little guy. He belongs with the expedition, with you. All right. Better if you take this with you too, I reckon. Can't think of anyone who could use it more. Kaksi ja puoli kiloa granaattia, eli se on melkoinen määrä mutta ulostetta. Sam, you've done it. Okay. Port Knot City is back on the grid. This community, a part of the UCA. Their data, a part of our shared wisdom. With enough time and enough chiral printers, they'll be able to build ships. And one day, the waters will be ours again. All because you led the way. Though what follows in your wake isn't always good. Any city that joins the UCA becomes a bigger target for the terrorists. But we have to accept the dangers and press on, no matter what. The rest of America is waiting, Sam. Waiting for you to take the first step and connect them to the chiral network. I know you can reach them. Make us whole again.
3 Dead Spacesakin pelottava. One more sea in the UCA, huh? So, you fixing across the lake and head west? Yeah. We got a boat? No, not for years now. Terrorists took out everything Bridges that floats. Only boat in town belongs to a private courier. Private courier? Don't tell me. Fragile Express? That's the one. I already spoke with their rep. I'm having them load the boat with some of the supplies you brought us. I'll bet the folks in Lake Knot will be tickled pink to see someone come into port. Been a while, I expect. Head on down to the harbor when you're ready. It's right outside the distro center. Tämä kaveri näyttää tosi valmiilta. Don't worry. Port Knot never gets the rain. Feel free to rest up in your room before you head out. Your work is greatly appreciated. Jaha, aika monen. Sitten vaan vesille seuraavaksi. Mitähän hirviöitä siellä on? Jaha, pyörä. Talvi. Tuon nukkuessa verta. Good morning, Sam. Blood collection complete. Thank you for your generosity. Näyttää siltä, että lopettelemaan ehkä tältä hintaa. Tosiaan juoni tiivistyy. Mutta vielä ollaan ehkä päästy niinku siitä tutoriaalista pikkuhiljaa, mutta tää tyyppi näkee visioita. Okei, tämä on tämä. And the second all this is over, I'm gonna take you wherever you wanna go.